Noniin, heippa kaikki! Nyt on torstai. Ja mulla on ollut ihan sikahyvä aamu. Mulla on mä heräsin 8:00, tai joskus 7:15. Sitten puin väkkiin lenkkikamat päälle ja lähdin lenkille. Mä juoksin jonkun suunnilleen tunnin, tai siis toki kävelin välillä, mutta siis silleen. Sitten kävin samalla nopsaa Halkohallista hakees uuden kulmakynän. Kun mä en tykkää tosta, mitä mulla nyt on, se on liian tummaa. Siis tääkin on vähän liian tummaa, mä en oikein tiedä miksi se on vähän jotenkin jännä. Mä haluaisin, että se on vaaleampi, niin sit olisi jotenkin kiltin näköinen tai sillä jännästi kuitenkin. Mut niin, sit mä kävin nopsaa siinä Halkohallissa ja jatkoin sit lenkkiä, se oli sille vähän matkan varrella tai kävin siellä päin sit lenkillä vaan. Sitten menin salille siitä suoraan, mulla oli salikamat siellä lenkkikaman alla. Mulle tuli ihan törkeen kuuma, täällä on ollut ihan sikalämmin, tuolla on varmaan kuin +8 pihalla, sit kun aurinko vielä paistoi, niin tuli aivan törkeen kuuma. Mut joo, sit kun menin siihen salille, just vähän vaille 9 olin siellä salilla ja siinä sit mä tein sellaisen ihan kivan vattatreenin ja venyttelin kunnolla tälleen ja sitten köpsyttelin siitä vähän ennen 10 kotiin. Mä tein 45 minuuttia sitä treeniä. Sitten köpöttelin siinä kotiin ja niin. Sitten mä olin tää joskus vähän 10 jälkeen. Menin suihkuun siinä mukavasti. Siellä mä istuskelin tässä, söin viinirypäleitä ja luin jotain lehteä ja sitten rupesin kuivailemaan hiuksia ja vähän meikkailemaan ja tälleen ja nyt kello on 20:11. Mä oon täällä ihan valmis. Mulla alkaa 12 koulu, tai siinä on ruokailu, niin 11:15 alkaa koulu. Mä en oikein tiedä mitä mä tästä tekisin, niin ajattelin tulla teille vähän juttelemaan tänne. Ja mulla on päällä mun uusi Adidaksen huppari. Siis tää on tällainen, tässä on tällainen normivetskari ja sit huppu. Mä ostin tän eilen, kävin Peksin kanssa Kesportissa koulun jälkeen. Niin ostin tästä sieltä, meidän piti mennä kattoo silleen reppuja, kun mä lähtisin jonkun repun, mä en oikein tykkää viedä laukkua. Joku se on ihan perusreppu, olisi tosi kiva valua ja muutenkin, kun mä pyöräilen jopolla rullailen menemään, niin se olisi silleen tosi helppo sit viedä reppua siinä ja tälleen. Mut niin, ei sitä reppua löytynyt, siellä oli yhtään sellaista, mä sanoin pinkin repun. Mä oon siis pinkin huppari, niin tuli hyvä mieli. Tää oli viimeinen pinkki siellä ja oli vielä XS kokoa onneksi. Et yleensä kaikki on niin isoja sitten. Mä en ostaa ikinä mitään. Mut joo, tästä tykkäsin. Tää oli vielä alennuksessa, niin ei ollut hirveän kalliskaan. Niin, nyt mä tässä oon juonut vähän aamukahvia ja kuunnellut musiikkia ja kaikkea tollaista, että ihan silleen rennosti. On ollut jotenkin tosi kiva aamu silleen. Saanut ihan rauhassa tehdä. Nyt on vielä hyvä mieli, kun on saanut treenata, sitten on käynyt vielä suihkussa, niin on aika aikaisella tällainen. Kun tuolla ei oo mikään kauhean saa, että nyt on monta päivää satanut. Mä oon ihan masentanut se, kun sataa. En yhtään tykkää, se on jotenkin hirveetä. Tuollainen syksy on, mä vihaan syksyä. Syksy on niinku ehdottomasti hirvein vuoden aikana, kauhea. Mut niin, huomenna mä lähden luultavasti Kauhajoelle. Et koulun jälkeen mulla on huomennakin silleen 12 aamu niinku tänään. Eli mulla on 12:03 koulua ja sitten koulun jälkeen pitäisi lähteä Haapavedelle. Ei kun, anteeksi, Kauhajoelle. Eli menisin eka Ylivieskaan autolla. Jollain autolla, en tiedä vielä millä. Varmaan tädin kyydissä. Ja sit siitä junalla Seinäjoella ja sitten joku poimis mut sieltä kyytiin. Pääsis käymään kotiin. Mä just katsoin, että tämän viikon alusta taisi tulla tasan 2 kuukautta täyteen, kun mä asun täällä. On kyllä ollut ihan jees, oon tykännyt asua täällä tosi paljon. Mä ajattelin, että kun mä en ole kertaakaan käynyt nyt kotona, siis 2 kuukauteen Kauhajoella, niin pakko mennä sit käymään ja niin. Ajattelin, että nyt vois mennä
kun alkanut vasta uusi jaksokin, niin silleen ei oo mitään paineita ton koulun kanssa. Tälleen sinne päin ajattelin. Siellä sitten värjää mun hiukset. Mulla on niinku ihan hirveä juurikas. Täällä on tällainen, en tiedä mitä tää on. 5 senttiä, 6 senttiä ylikin. Ja sitten pojat saa värjätä mun hiukset. Mä en enää itse jaksa, se on niin ärsyttävää. Niin paljon tätä hiuksia kertynyt. Ne on kasvanut ihan kivasti. Ja sitten mä en oikein tykkää enää itse niitä värjäillä. Mut joo, mä laitan tän lataamaan sitten koulun jälkeen varmaan tän videon tubeen. Tai käyn varmaan koulun jälkeen salilla uudestaan, kun lupasin kaverille, että menen mukaan ja silleen. Joten on se rankka treeni, minkä mä nyt tein, se oli vaan vastatreeni. Jos tekis jotain käsiä vaikka vielä sitten koulun jälkeen tai jotain tällaista eri lihasryhmää. Mut niin, laitan tosta lataamaan ja saatte tän tänään illalla. Ja mä ajattelin, että mä voisin taas kuvata niitä junassa videoita. Mun mielestä ne on ihan hauskoja. Mä ite tykkään, kun mulla ei mitään tekemistä koskaan junassa. Sit siellä on silleen ihan hauska kuvailla. Vaan toivon taas, että siellä ei oo kauheasti porukkaa. Viimeksi mua muutama henkilö kattoi siellä vähän vihaisesti, kun juttelin kameralla. Joo, en sit tiedä. Niin. Jos ruokkis vielä pikkukoira ja Fifin ja käyttäis vähän pihalla ja sit vois vaikka kävellä kouluun. Mä en jaksa mennä pyörällä, kun sitä rapaa tuolla sillä vähän vielä kuraa ja lätäköit. Sitten mulla on selkä ihan paskas, kun mä pyörän. Se on joku juttu rikki siinä mun pyörässä. Mutta joo, nyt mä en selitä enempää mitään turhaa, että alkaa mennä vähän tällaiseksi, mutta niin, se kämppävideo, siitä mun pitää sanoa. Mä en tiedä, mä tänään siivoon täällä, silleen kaiken kuntaan, että jos mä ehdin tänään, jos tää kämppä on sen näköinen, että mä viittin kuvata sen, se ei tää nytkään mikään sotkuinen, mutta silleen mua häirittää, jos on vähän jotain sotkuisesta ja innoittava. Niin, sit mä kuvaan sen tänään. Juu. Tai sit huomenna aamulla, mutta niin, mä en tiedä. Jos se tuu nyt, niin se tulee ensi viikolla. Ja sen mä lupaan, että se tulee viimeistään ensi viikolla. Mut joo, nyt mä juon mun kahvit tässä loppuun ja lähden pikkuhiljaa rullaileen tai käveleen, mateleen kouluun päin. Mut joo, hyvää torstaita teille kaikille ja hyvää viikonloppua. Heippa!